No niin. Tervepä terve. Täällä mystinen pelimaailma taas valloittamassa pelimaailmaa. Ja Mortal Kombat Dominationsta pelataan. Tai jatketaan mihin viimeksi jäätiin ja tähän me viimeksi sitten jäätiin. Ja niin. Let's play. Oi, hitto sinä on lähellä. Mitä? Ihmet. Missä mä oon? Mitä? Se vaan puukotti mut jossakin. Se on täällä näin ottaa. Mä en oo täällä ampunut ollenkaan. Miten kausta aika huono. Mitäs mä täältä pääsen pois? Ollaan. Mitä? Kiitos kun pelasit henkeni, misteri. Kärpäni. Mua pelottaa vieläkin. Olkaa. Täällä pelataan peliä nimeltä Mortal Kombat ja minä voin täällä. Ihan koko ajan. Siellä on auto ja mennään sinne. Siellä on kivaa pääsee pois. Mitä? Eihän se ampunut mua. Ja mä oon tuollaisia täysiä kakana. Mä en oikein tee mitään. Sitten kohta tuohon minun viereen. Järjestä voi juoda. Mikä granaatti toi on? Granaatti tulee. Ups. Mikä on poliisipistoli? Police stop. Hamma tää Airsoft ja sitten kun on se kypäräkamera, niin sen vaikkakin piti on siitä. Tulkaa! Olis älkää. Kaikki tulee heti, että joku on tulossa. Tänne ei nyt voi tulla. No niin, se vinkin meni pilalle. Tuolla kuuluu jo läheltä. Liiankin lähes. Ei ne loppu ne paukut.
Tai vammanen jos on. Ai hitto! Ui hitto! Ootko sä tosissas? Tuolla sekin saa. Miks mulle ei oo kerrottu? Ihan ihmeen. Vähän niinku karseetaan. No niin, nyt olen 100 kilometrin päässä. Jos sä nyt ammut minut, niin on kyllä kuvat. Hakkaan sinut tällä kirveellä! Amperi. Nyt on niin tyhmää. Sitten kun vielä kuolen tämänkin, niin voi tyhmää. Minä jos tykkään lanit. Urban lanit tietysti käytiin. Joo, Lexos tässä Let's Playta. No ei tämä Let's Play on. Mä olin ihan pelito. Niinpä teille moikka. Tilaa minne ei. Mystinen pelimaailma. Ja minun ja Artun kanava. Ei kun sanen siis. Niin Jere Leski. Ja se olisi niinku moikka ja ilmoittakaa mitä peliä mä seuraavaksi pelaan. Ja haastetaan lisää. Hei.